Siinä on meidän Scania S500. Nyt tullaan siihen pisteeseen, että ruvetaan kertoa vähän herkkuja, mausteita, töysteitä, mitä tälle vehkeelle on tehty ja mitä me meinataan tälle tehdä. Yes! Meille on löytynyt veturi. Saa nähdä minkälainen se on, mutta kohta se leviää myös meillekin, että saadaanko me se ja miten tulee käymään. Mutta nyt, vihdoin ja viimein, oikeasti mennessä tulla huoli. Ja tämä kaikkihan on meillä edennyt siihen pisteeseen, että tosiaan alkuunsa tiedettiin, että tähän pihalle se ei mahu. Tai siis mahtuu, mutta todella hankala, kun meillä on asfaltti tässä, niin kesäaikaa se repii tää asfaltti sitten rikki. Eli jos sä käännyt kärryllä, niin se oikeasti kääntää tosi paljon, kun sulla on jäykät akselit siinä. Niin se repii pian tuo asfaltti sitten rikki ja on se hankala kääntää tässä. Niin tästä syystä mehän rakennettiin meille sitten kääntöpaikka. Muutaman kerran, eli videolla aikaisemmin näytettiin sitä, että me ollaan kääntöpaikka tehty, niin siellä on tullut meille kommenttia siitä, että miksi ei vehetty sähköjä tai näitä. Älkää huoliko, kyllä sinne tulee vielä sähköä. Eli halutaan saada sillä, että jos meidän pitää saada kärry kautta joku muu laturiin, niin saadaan sitten laitettua se, niin tästä syystä sinne tulee kyllä sähköt vielä. Tosiaan tää veturihommahan sillä, että kun me saatiin kärry hommattua, niin sehän oli meille yksi helpotus tietenkin, että nyt meillä on kärry, mitä ruveta rakentaa. Yllätyksiä tuli monia, eli en olisi ikinä osannut ajatella, että kuin iso työllistävä tuolla on. Eli kun siinä oli tietenkin piti runkotöitä tehdä aika paljon, maalata, sitten sen jälkeen siinä piti laskea kattua ja sitten lähteä sinne sisälle. Mutta nyt on ollut tosi hyvä, että siinä on ollut just Perttuli ja Juha, niin ne on ottanut tosi hyvän vetovastuu aika pitkälle sitten tuon rakentamisesta. Ja totta kai kun meillä löytyy muuta osaamista kanssa sitten siinä, että Viljami rautapuolelle hommannut ja ollut siellä ja Ville on ollut siellä ja kaikki, koko tiimi ollut sitten siinä mukana, niin ollaan saatu sitä kuitenkin vietyä tosi hyvin eteenpäin. Sitten samalla raskas suunnittelu suunnitteli meille laatikkoja ja siinä on ollut tosi paljon nyt niin apuna porukkaa, niin on ollut makia. Mutta sehän ei tosiaan mennyt ihan helposti, eli veturi löytyi. Ekotruk soitti mulle, että nyt meillä olisi tämmönen, kelepuutanko mä sen. No mä katoin ilmoituksen ja olin, että jes, tää on se. Tässä on se paikka, missä me tullaan säilyttää meidän motorhomea silloin, kun se tosiaan on meillä kotosalla. Eli tehtiin kääntöpaikka ja säilytyspaikka. Tässä on nyt vähän lumia otettu pois, eli natikka pääsi hommiin ja otettiin lumet sitten pois. Pikkusen pitäisi tuolta vielä vähän lumihommia tehdä, mutta eiköhän se siitä. Ja tosiaan, sitten kun mä olin sen päätöksen tehnyt, että tämä me valitaan, niin Ecotrax laittoi puhelun sinne. No, mitä tapahtui? Ensimmäinen vastaus, sori, se on myyty jo. Ja tämä kaikki tapahtui ensimmäisenä päivänä, kun se tuli myyntiin siellä kalusto. Elikkä meidän mahtava kampe, mikä löytyi, myytiinkin suoraan meidän nokaista, eikä kerettykään siihen. Mutta mähän en ole luovuttajatyyppiä, eli jos jotain halutaan, niin silloin koitetaan viedä se loppuun. Auto löytyi tosiaan tsekeistä, ja siellähän meillä on kilpailukumppaneita, eli nyt kun ajan Drift Mastersia, niin on tullut paljon ystäviä justiin tuolta kisakentiltä. Niin mä otin yhteyttä Michael Raiharttiin, eli tsekkiläiseen kisakuskiin, joka on ajanut Mastersia, nyt ei viime vuonna eikä tänä vuonna aja, mutta aikaisemmin on ajanut, ja hyvä kaveri tullut sitten siitä. Soitin sille, että tämmönen kalusto olisi myynnissä, että onko mitään mahdollisuutta, että kysyisit vielä siltä, että kerta oli varattu se auto, että jos me kuitenkin pystyttäisiin ostamaan se. Eli vähän siitä niinkö sen toisen kaupan ohi. Eli me luvattiin ostaa se näkemättä suoraan. No, ensin tuli kielto sieltä, mutta selviski sitten tosiaan, eli se oli Raihartilta 30 kilometrin päässä tämä kuorma-auto yrittäjä, se oli 15 Scaniaa, se ostaa aina uuden Scania, sitten se ajaa niillä tietyaikaa, sitten myy ne pois. Niin se yhtäkkiä sanoikin, että ei mitään, että jos tutulle menee ja noin hyvää ja helppoa käyttöön, niin tehdään kaupat. Ja tästä syystä nyt lähdetään pakkaamaan matkalaukut ja lähdetään kohti tsekkiä. Matkalaukku on pakattu. Mauri kahtoo siinä, että nytkö se lähtee. Passi on mukana. Keliksi on luvattu hyvää, eli se tarkoittaa sitä, että aurinkolasit saa ottaa matkaa. Ihan kiva aloittaa tämän vuoden reissaamiset tämmöisellä reissulla. Passi on mulla aina hyvä, niin mulla aina kassissa on passi mukana. Ja mä oon yhden kerran unohtanut hotellihuoneeseen, niin nykyään suosittelen kaikille, että kannattaa hommata henkilökortti. Eli mulla on nykyään henkilökortti kanssa lisäksi itselle. Mutta nyt mä lähden tosiaan Helsinkiin ja huomenna aamulla kello 8 meillä lähtee sitten lento. Ja lähdetään katsomaan, että minkälainen kapistus sieltä löytyy vai menikö rahat hukkaan. Katsotaan, että onko se semmonen, kun me ollaan haluttu ja mitä me ollaan kuullut, että minkälainen se on.
Meillähän on nyt matka alkanut sillä, että meidän piti olla tähän aikaan Finnairin loungeissa. Ei me vielä olla siellä aamupalaa syömässä, koska meillä oli auto hukas. Me käytiin kahtoo sitä ensin. Selitäpä Jyri, mikä tämä tilanne oli? Miksi meillä oli auto hukas? Me mentiin ensin vitosparkkiin ja sitten sä sanoit, että miksi meillä on toisessa parkissa ja miksi se ei ollut. Sä aattelit. Tyhjää. Siinä se kummempaa. No niin, mutta se oli kuitenkin ihan oikeassa parkissa ja sitten me löydettiin se, mutta me nyt sekoiltiin siinä joku alta 10 minsa. Meillä lähtee 7.50 lähtee tuo, eikö siis, niin, alkaa boardingin koneeseen. Kello on 7.17, kun me ollaan perillä toimipisteellä, eli Ecotruckin toimipisteellä, jätetään sinne auto. Sitten siitä otetaan Boltti tai joku muu, millä päästään liikenteeseen ja mennään kentälle. Katsotaan vähän, että jääkö meillä aikaa sinne, pitääkö me käydä aamulla syömässä vai pitääkö mennä ihan leivellä, mutta nyt alkaa matka ja katsotaan, että mihin se lentokone meidät vie. Me ollaan nyt saavuttu Prahaan. Meille tapahtui ryöstö, tai mulle tapahtui ryöstö. Mä maksoin 4,71 € Red Bullista. Joo. Se on paljon. Sulle liikaa. Niin joo. Mehän täällä tavataan nyt sitten niinkö Raihartti, eli se on meitä jeesannut tässä hommassa. Eli Michael Raihart on tsekkiläinen, eli me ollaan saavuttu tsekkeihin ja täältä löytyi meille se kalusto. Täällä on ihan kiva keli, kohtuu lämmin. Pitkät kalsarit on liikaa meikäläisellä. Jyrikin vaihtoi itselleen sen lämpimän takia, että tarkenee. Mutta nyt tosiaan niin meillä on vähän aikaa ylimääräistä. Me mennään keskustaan ja käydään syömässä ja sitten mennään seuraavaan paikkaan. Keli on tosiaan nätti ja ollaan saavuttu tsekkeihin. Ja nyt meillä on semmonen tilanne, että me mennään Raihartin tykö. Ja koska se on jeesannut meitä tuossa ostohommassa ja silloin kuulemma paljon hommia näin maanantai-aamulla, niin me ei nyt heti pystytä menee sinne. Ja sitten samalla niin se veturi, mikä ollaan hommattu, niin me saadaan se vasta 2 aikaa. Eli nyt meillä on kello täällä 10:10. Niin päätettiin sitten Jyrin kanssa, että mennään keskustaan ja käydään kahtoon maisemia. Eikä mikään se oli, joku linna. Niin, joku linna. Prahan linna. Prahan linna, joo. Semmonen me mennään katsomaan. Boltti on maksanut varmaan €50, mutta juna maksoi €20, niin eikö... Nämä on Mika halpa matka. Niin, nyt ollaan sitten bussilla matkalla, mutta tässä näkee, kato, tässä on paljon enemmän ikkunoita kuin semmosessa Priuksessa olisi ollut, millä me oltais kuitenkin oltu matkalla sitten. Mut joo, en tiedä minkälainen on paikka, mutta oli tosiaan tuossa oikein viesti, tai siis kun tultiin niin kentältä ulos, niin siinä luki, että äläkää sitten me hypäkkö mihinkään perustakseihin, että ne kusettaa ja oli kaikkia muutakin, että pitää olla varmaan aika varovainen. Raihartti tuli hakemaan meidät Pemaarilla ja täällä on näköjään joku viritys menossa, kun täällä on OBD-pistoke tuossa menee tuohon, mutta bisnesmalli on ollut varusteita tässä autossa. Tää on ollut aikoinaan hieno auto. Katoppa, kun on tuonen nahka katto. Electronic file, it's not possible to continue your journey. Paljon kilsoja. Safety system, pallaa aika paljon kaikkia valoja. Tultiin käymään Raihartin pajalla ja pajalla on vähän pemareita täällä. Mä uskon, että jos tarvii jotakin pemari-asiaa, niin täältä voisi ehkä löytyä. Paljon sanoit, että niitä oli täällä? Yli 200. Siellä on itse herra maisteri. Tämä on konchit. Jiki, laskeranau. Nyt ollaan Jyri korkealla. Olla. How high is this? 40 meters. 40 meters. Siellä on paljon pemareita ja ne on 3 kerroksia tai 2 kerroksissa.
hengästy tuossa välillä. Kaverilla on vähän osia täällä. Muutama tämmönen No niin, ihan mitä pikkuhalli. vaan tarvii. Kaikkia ja paljon. Yksi mies tietää, mistä ne löytyy. Niin, joo. Se sanoi, että se on se ongelma, että se on ainut, joka tietää, että missä on mikäkin osa. 16 vuotta sitten ostanut ensimmäisen auton ja sitä ruvennut purkaa ja kaikki on sen jälkeen itse hommannut tänne. Siinä on M5 uuden putkisto ja siellä on moottori. On muuten sitten ihan jonkun kokoiset nuo jarrut tässä. Tää on ihan niinku tuli terä M5, niin jonkun kokoiset nuo jarrut. Tää järki. Siinä on koko motti. Meillä on Scania. On makia. Leti valua ja tuommoista. Tätä on vähän koitettu pestä. On vähän tuommoista jälkiä, mutta siinä on meidän tuleva hirssi. On siisti. Hyvää huomenta. Siellä on meillä kuule Scania oottanut, eli Lods on paikka, missä oli Driftmastersin finaalit silloin ensimmäistä kertaa, kun ajoin niin aloitin Masters-kauden, niin silloin siellä oli kisat. Ja ollaan sen lähettyvillä, mutta motarin varressa niin siistin näköinen hotelli. Ja oli ennen kaikkea edullinen, niin ajettiin yöllä tähän ja nyt lähdetään ajelemaan kohti Suomea. Tätä yläosaa saa käytettyä erikseen. Kukaan ei ole kertonut. Meillä on semmonen tilanne, että meillä on poliisit tuossa perässä, niin voi olla, että me otetaan sivuun kohta. Tai sitten toinen vaihtoehto, että se ajaa tuonne oikealle. Yes. Huhuhuhu. Me ollaan selvitty Tallinnaan asti ja mikä jännintä, niin täällä on enemmän lunta kuin meillä on yli Vieskassa. Käytiin siinä vähän tankkailemansa ja sitten kun tuli katsottua kelloa, niin meillä on varattu 10.30 lähtevään laivaan matka. Ja sitä pitäisi olla tuntia ennen, niin me ollaan nyt puoli tuntia ennen, eli puoli tuntia ennen lähtöä siellä. Katsotaan keretäänkö vielä sinne. Voi olla vähän tiukassa, mutta katsotaan nyt, että miten meidän käy. Mutta tuli nukuttua ensimmäinen yö pedissä, Jyri nukkui yläpedissä. Miten unimaitto? Yllättävän hyvin näillä, mistä me ostettiin, liettualaisilla Petikamppeilla. Petikamppeilla. Sen verran mä olin nuuka, että en raskinut, että alulakana osti ja tyynyliinan, mutta peitolle en ostanut kuitenkaan lakana. Sä ostit ihan itselleni, niin sitten sä ostit vilti. Joo, mä vien sen kotiin, niin haisee semmonen... Pikku Scania. Niin, Scania hytti siinä. Kyllä. Täällä on nättikeli Tallinnassa, mutta joo, matka on mennyt hyvin. Yksi vikavalo syttyi, ei vielä tiedetä mistä johtuu, että moottorin häiriövalo syttyi. Olisiko se ollut siellä 1000 kilometriä, kun oltiin ajettu, niin syttyi se, mutta siinä oli tosi paljon monttua silloin just siinä kohtaa, että en tiedä, että onko siinä joku häiriö sitten, että se on joku anturi tai joku tämmönen sitten heilahtanut siinä. Mutta se leviää myöhemmin. Sen verran täpärille meni, että se sanoo, kun mä menin tsekkiin ja tekee, että se lähtee, että pääse enää sinne. Mutta jotenkin me saatiin puhuttua ja justiin veettiin sisälle. Portti lähti nouseen kiinni ja sanoi, että pysähy vaan siihen, niin me ollaan täällä niinku tuluvaistuolla. Aika vauhdilla. Mutta me ollaan täällä. Nyt lähdetään aamupalalle. Siinä on meidän Scania S500. Nyt tullaan siihen pisteeseen, että ruvetaan kertoa vähän herkkuja, mausteita, töysteitä, mitä tälle vehkeelle on tehty ja mitä me meinataan tälle tehdä. Nyt äsken niin piti pikkusen pesasta, tuossa voi olla vähän vielä naamassa paskaa, mutta ja sen verran on pakasta, että no vesihän jääty tietenkin tuohon, mutta eihän sitä niin paskasta vihtinyt heti kuvata, niin vähän piti viruuttaa niin kuin näkyy, niin sinne on saippuat jäätynyt tuonne kattoon ja kaikki, ettei sitten nyt hirviän paljon parempia ainakaan tullut, mutta koitettiin kuitenkin pestä. Auto Scania S500, eli ministeritason malli korkeimmalla hytillä, tasalattia,
4 porrasta. Siinä on samat varusteet periaatteessa kuin Magnumin rellussa, eli salatti, ja se on mun mielestä se on niinku ehot. Vuosimalli 2018, ajokilometrimäärä 725 000 oli silloin, kun se ostettiin. Nyt silloin 727 000 kilometriä. 100 000 kilometriä sitten näissä Scanioissa on semmonen vika, että sylinteriputket nousee ja se rupeaa vuotaan jähytinnestettä sylinterin tai kannen välistä ulkopuolelle. Niin tähän on 100 000 kilometriä sitten laitettu uudet sylinteriputket, uudet männät, totta kai samalla kansityöt on tehty siihen, eli se on huollettu. Ja 200 000 kilometriä sitten tähän on laitettu uusi kytki. Eli tämä pitäisi olla oikeasti nyt todella hyvin huollettu kapistus. Käytiin hakemassa tosiaan tämä semmoisesta paikasta. Sillä oli 15 Scaniaa sillä tyypillä, jolla oli tämä kuljetusliike. Se oli joku tää Palkar, taisi olla se firma, eli vielä on nuo teipit tuossa jäljellä. Ja tää on kaikin puolin aika hyvä. Varusteista, kun lähdetään menee eteenpäin, niin tämähän on tosiaan tämmöisellä matalilla puskureilla, eli menee tuonne aivan alas. Täällä on isoimmat kylkimuovit, mitä on, eli nuot peittää kokonaan tuolta. Sitten tässä on nämä reunamuovit tuossa, eli tuulenohjaimet, ja niiden päässä on nuot läpäreet, mitkä onkaan. Ja LED-valot on tosiaan lisävaloissa ja nuisavaloissa ja tuolla alhaalla, eli kaikki on LEDiä, niin se on hyvä. Löytyy adaptiivinen vakkari, eli mukava ajella sitten menehen tuolla, niin se pitää se oikea väli ja pysäyttää tarvittaessa kautta hiljentää. Kun ajetaan tuolla meneen, niin ei tarvi sitten siitä stressata, että meinaa aina hiillosta jotakin perään, vaan se hiljentää vauhia ja jättää turvaväli sitten oikeaksi. Renkaista vanteista, tässä on leviät etuset, eli on hyvänäköiset mun mielestä, se on 385 etutassut ja takana, en nyt muista, ne on joku perus renkaat. Ja eessä on aika lailla uudet renkaat ja takanakaan ei ole paljon ajettu, mutta näähän on niitä Keski-Euroopan renkaita, eli paras pito niissä ei kyllä ole varmasti. Polttoainekapasiteetti tässä veturissa on todella iso, eli tässä on 500 litraa ja toisella puolella on 950 litraa, eli kokonaiskapasiteetti on 1450 litraa dieseliä, eli sitä mahtuu tänne. Ja sehän on meillä hyvä, että me tankataan nyt semmoisia maissa, missä on kaikista halavinta polttoainetta. Yleensähän se on aina Kärkkäisellä se halavin polttoaine, mutta nyt pitää katsoa tiukasti, että meneekö Viro tai joku muu maa eilen. Sen verran kun tää on Euroopasta tuotu, niin täällä on tuommoiset vähän erilaiset, kun mehän käytetään, niin Suomessa on paljon duomatiikkipistoketta. Tästäkin on moni sanonut siitä, että kun me vaihettiin meidän kärryyn duomatiikki ja Euroopassa käytetään näitä tuommoisia käännettäviä, onkohan ne kynsiliittimet, voi olla väärin, että muistan. Niin ne on tosiaan tässä paikallaan, mutta vaihdetaan duomatiikki tähän, mutta me tehdään semmonen väliletku, että se käy tuohon kynsiliittimeen ja duomatiikkiin, että jos meillä joskus esimerkiksi veturi hajuaa, toivotaan ettei hajua, niin silloin me saadaan siihen ihan mikä vaan siihen keulille, että meillä on tarvittavat letkut siihen. Tästä löytyy taukoilmastointi, eli nyt kun pysähytään tuonne, niin ei tarvi olla auto käynnissä, että ilmastointi toimii, että se on ihan erillinen taukoilmastointi. Samoin täällä takana, täällä on LED-valokkaas takana ja täällä on nuo muovit tuommoiset, jotka on, että niitä on paria erilaista, eli siinä voi olla myös semmonen, että tää valo vaan niin roikkuu siinä, niin tässä on nämä muovit tuossa, niin tekee kyllä tosi paljon siitä. Ja se, mikä on mun mielestä hienointa, on se, että Suomessa ja Norjassa kalustua, niin on tosi ruosteessa, niin täällä näkyy, niin tää on ihan niinkä virheetön tää rungon maalipinta joka puolelta, eli ei ole mistään. Pultin kannat on tietenkin nyt ottanut vähän röstiä tossa, mutta muuten niin aivan heti virheetön on tuo. Sitten tästä löytyy hydrauliikka, eli tää oli jossakin kippikäytössä todennäköisesti, niin siinä on hydrauliikka, mutta sitähän me ei tarvita, eli todennäköisesti puretaan se sitten pois. Sitten päästään sisätiloihin. No nythän kun tätä on siirrelty ja tehty kaikkia, niin tämähän on jonkun verran likainen, mutta jos ruvetaan näyttää vähän, että mitä tästä löytyy, niin säilytystilaahan täällä on tosi hyvin niin siihen nähden, että no niin, nyt mä oon pessyttämään, niin tää on näköjään jäätynyt. Noin. Täällä on säilytystilaa, eli tämä näkyy myös tuolta sängyältä, mutta siellä on säilytystila on tuolla. Samoin löytyy täältä. On säilytystila, just samanlaiset säilytystilaratkaisut on myös sitten toisella puolella. Kangaspenkit tässä on, mutta se mikä on kiva, niin on ilmapenkit molemmilla puolilla. Ja nyt mä sanoin sen yhden, mikä tästä uupuu, niin vieläkö pysytään ulkopuolella, niin tää on tosiaan rautakeulalla, eli ei ole ilma-alusta keulassa. Ja se olisi ollut mukava, kun tullaan varikolle, niin voitaisiin keula tipahuttaa sitten alas, mutta saadaan kuitenkin perä sitten laskettua tai nostettua, niin saadaan kärry sitten oikeaan kulumaan, että se on suorassa. Mehän otettiin Car Vertical raportti tästä ennen kuin haettiin tämä, ja sieltä löytyi sitten, että ensimmäisellä omistajalla ollut, eli noissa raporteissa monesti niin nähdään, että mikä se on oikein ollut, niin ensimmäiseltä omistajalta
Sieltä löytyi tieto myös, että tämä on ollut kuljetus ammattiliikennekäytössä. Ja sitten löytyy, että tässä on ollut pieni kolari. Ja siinä näkyy se korjauskustannusarvio 2500–3000 euroa. Ja nyt on käynyt sillä lailla, että tsekkiläinen on niin sanotusti käärässy hillot taskuun ja jättänyt tekemättä korjaukset. Ja siellä on meidän vieläkin ruttukatossa. Eli se ei ole sitä korjannut, mutta ei se mitään. Me varmaan jossain vaiheessa korjataan kyllä se, että halutaan saada se kuitenkin niin kuin asialliseen kuntoon. Eli muistakaa käyttää meidän koodia KKM, jolla saa 20% alennusta Car Vertical hauista. Muutamia juttuja, mitä meillä uupuu, eli täällä on tipahtanut jossain vaiheessa peitelätkä tosta. Täältä on tippunut yksi peitelätkä. Sitten tää on eheä tää muovi, mutta tää porras on jossain vaiheessa rikottu, niin mä Truckshopille, Häggblomille laitoin viestiä heti kun lähettiin, että on mennyt rikki tuommoinen, että mä tarviin semmosen, niin se on meille jo tullut. Eli tämä vaihdetaan tuonne, niin saadaan sitten eheäksi. Pieni juttu, mutta koitetaan nyt saada tästä oikeasti asiallisen näköinen ja varmasti tullaan sitten RST-stiilin kanssa, niin katsotaan niiden kanssa, että minkälaista systeemiä tähän meille tulee. Mutta hypätään tuonne sisusta. No niin, nyt tultiin sisälle ja mitä täältä löytyy? Täältähän löytyy, kun lyö virra päälle, niin paras mittaristo, totta kai. Iso navigatori, alligator sekä Bluetooth-systeemit on siinä kaikki. Eli täällä on noin parhaat hifit, hyvä tuo parempi mittaristo. Ratista löytyy meillä perus, eli täällä on kaistavahtihan on meillä, sitten meillä on tuon säätö tuolle adaptiivinen vakkari. Löytyy valopaketit ylhäältä, löytyy valopaketti alahalta, Scania jääkaappi. Meillä on taukoilmastointi Vepasta löytyy, yläsänky löytyy. Täällä on vähän niinku kaikki. Ja ilmapenkit on molemmin puolin, mutta ei ole tosiaan nahkapenkkiä. Täällä pystyy penkkiä tai sänkyä pystyy vähän levittämään eteenpäin tuossa ja sähköinen kattoluukku ja sen semmoset. Kyllä täällä viihtyy. Ja ennen kaikkea tasalattia kuin S-malli. Niin. On kyllä ihan jees. Ja tosiaan sitten kun me tultiin, niin tässähän tuli moottorin vikavalo, tultiin tänne Truckshopille ja ne otti vikakoodi tulos ja sitten ruvettiin kattoon, niin siellä oli paineero niinkö tuohon DPF:n kautta, mikä se nyt on tämä pönttö, niin tähän tehtiin sitten se poltto, eli ne vaan pisti tietokoneella ja se teki sen polton ja kaikki ok, homma rokkaa, ajettu sen jälkeen tässä siirtoajua sinne sun tänne ja kokeiltiin käydä katsastamassa. Nyt ei ole syttynyt, eli kaikki on siinä ok, eli se oli pieni semmonen juttu ja joku sanoikin, että se on sillä, että kun tyhjänä ajetaan, niin se ei niin paljon kuormita ja se menee tosi pienillä kierroksilla, niin saattaa semmonen tulla, mutta se tosiaan nyt poltettiin ja siellä ei ole mitään hämminkiä. Jos se rupeaa jossain vaiheessa oikkuilemaan, niin eiköhän noita ole pesuvirmoja, missä se saa sitten pesastua tai tehtyä näin, mutta se tuli kuntoon. Eli ei ole mitään ongelmia missään vikavaloissa eikä missään muussa, että kaikki pelaa. Mutta semmonen veturi meille tuli, katsotaan mitä tälle ruvetaan sitten tekemään, mutta sehän se leviää tulevaisuudessa. Joten kiitos, hei hei!